No niin, eli seuratoiminnan kehittämistuki vuodelle 2024. Ja ihan aluksi hienoa, että olette mukana. Tervetuloa kuulolle. Ja valtionavustuksen hakemiseen on tärkeää valmistautua hyvin. Tämä tilaisuus toimii yhtenä valmistautumisen paikkana. Valtionavustuksen hakeminen ei ole vaikeaa, mutta hakuohjeet ja lomakkeen täyttöohjeet tulee lukea huolellisesti. Hakuohjeet on tänään julkaistu ministeriön nettisivuilla ja niistäkin tulee linkki tuonne keskustelupalstalle. Kehittäminenkään ei ole vaikeaa, kun se tehdään seuran omista lähtökohdista realistisesti ja resurssit huomioiden. Tämä tilaisuus ja diasetti auttaa valmistautumaan, mutta ei riitä. Eli lue siis hakuohjeet huolellisesti. Hakulomakkeen jokaisella sivulla on myös ohjeistusta. Katsotaan tilaisuuden lopussa sitten hiukan hakulomake PDF-mallista, niitä hakulomakkeen ohjeita. Mutta vielä suunnittele kehittämistä, hae sparrausta, älä pilaa hakemuksen täyttämistä kiireellä. Ja mistä on kyse? Seuratoiminnan kehittämistuki on valtionavustus paikallistasolle. Seuratuki on tarkoitettu lasten ja nuorten liikuntaharrastuksen lisäämiseen ja monipuolisen organisoidun liikunnan kehittämiseen. Tämä on siis se päätavoite. Ja avustus on tarkoitettu liikuntaa ja urheilua järjestäville paikallisille yhdistyksille, eli ry-toimijoille. Y-tunnus tulee löytyä ja olla. Avustusta ei myönnetä yhdistykselle, joka on niin sanottu vasta perustettu, eli perustettu tänä vuonna 2023 tai mahdollisesti loppuvuodesta 2022. Kuitenkin niin, että hakijalla ei ole tässä hakemuksessa vaadittuja dokumentteja kokonaisen täyden toimintavuoden tilinpäätöstietoja. No, seuratojen avulla seura voi kokeilla innovatiivisia toimintamalleja, siis ihan jotain uutta, lisätä toimintaan monipuolisuutta, esimerkiksi uusien lajien kautta, tai kehittää sen oman lajitoiminnan sisällä harrastustoimintaa entistä monipuolisemmaksi. Seuratuen avulla seura voi vahvistaa toiminnan laatua ja yhteisöllisyyttä sekä tukea vapaaehtoistyötä. Seuratuen avulla seura voi ennaltaehkäistä liikuntaharrastuksen lopettamista pitämällä nuoret mukana toiminnassa urheilijoina, liikkujina tai seuratoimijoina. Seuratuella on useita alatavoitteita, mutta riittää, jos hanke toteuttaa näistä vain yhtä. Toki voi toteuttaa myös selkeästi useampaa alatavoitetta. Eli alatavoitteet ovat lisätä lasten ja nuorten harrastajamääriä tai harrastajaryhmiä seurassa. Mahdollistaa liikunnan monipuolinen harrastaminen. Hillitä harrastamisen kustannuksia ja osallistumismaksuja lasten ja nuorten liikunnassa. Edistää yhdenvertaisia, tasa-arvoisia ja saavutettavia liikunnan harrastusmahdollisuuksia. Ehkäistä liikunnasta luopumista, eli drop-outtia, pitämällä nuoret mukana toiminnassa urheilijoina, liikkujina tai seuratoimijoina. Tukea vähävaraisten perheiden, lasten ja nuorten liikuntaharrastusta. Ja edistää liikunnallisen elämäntavan omaksumista ohjatun seuratoiminnan kautta. Ja nämä alatavoitteet jatkuu. Niitä on myös perheliikunta, eli seuratuen avulla voidaan edistää koko perheen liikkumista. Mahdollistaa syrjäytymisvaarassa olevien lasten ja nuorten harrastaminen urheiluseurassa.
edistää maahanmuuttajalasten kotouttamista liikunnan avulla, edistää erityistä tukea tarvitsevien lasten osallistumista seuratoimintaan, vahvistaa yhteisöllisyyttä ja lisätä vapaaehtoistoimintaa sekä lisätä osaamista, eli erilaiset koulutusmahdollisuudet, tilaisuudet, kouluttaminen on tätä. Edistää monipuolista ja laadukasta seuratoimintaa, kehittää innovatiivisia ja uudenlaisia toimintamalleja, esimerkiksi nuorten omat ryhmät ja ideat. No mitä sitten on tarkemmin tämä seuratuen painopiste, eli matalan harrastuskynnyksen toiminnan järjestäminen? Me olemme määritelleet matalan harrastuskynnyksen toiminnan sellaiseksi, tai se toteutuu silloin, kun toimintaa järjestetään lähellä lapsen elinpiiriä, lähellä kotia tai lähellä koulua, jolloin lapsi voi itse kulkea myös sinne harrastukseen. Toimintaa järjestetään lapsille sopivaan aikaan. Se on monipuolista. Toiminta on lasten ja nuorten toiveiden mukaista. Eli on kyselty toiveita, millaista toimintaa halutaan, tai nuoret ovat olleet itse suunnittelemassa toimintaa. Se on myös kaikille mahdollista toimintaa, eli kaikille sukupuolille, maahanmuuttajille, erityistä tukea tarvitseville. Toteutuu tasa-arvoisuus, yhdenvertaisuus, saavutettavuus. Mutta yleisesti ottaen seura voi seuratuella kehittää juuri sitä toiminnan aluetta, johon on kysyntää ja tarvetta siinä seuran omassa toimintaympäristössä. Eli tässäkin lähtökohtana se seuralähtöisyys kehittämisellä. Eli muistetaan lähtökohtana, että omiin seuran tarpeisiin mallia voi tietysti aina ottaa naapuriseuran tai seurojen hankkeista, mutta se oma kehittämishanke kannattaa olla seuralähtöinen, omista tarpeista kumpuava. Yhtenä alatavoitteena mainittiin vähävaraisten perheiden, lasten ja nuorten liikuntaharrastuksen tukeminen. Ja tämä on vielä tulevassa seuratuessa mukana, vaikka tämä on pääministeri Marinin hallitusohjelman kirjaus. Meillä on siirtomäärärahaa käytössä vielä asettaa vuoden 2024 seuratuen hakuun mukaan. Eli tässä toimeenpannaan liikuntapoliittisen selonteon tavoitetta, joka on tukea vähävaraisten perheiden, lasten ja nuorten liikuntaa. Eli kehittämishanke voi osana sisältää vähävaraisen lapsen tai nuoren harrastusmaksujen tukemisen. Ja tällöin hankesuunnitelmassa tulee kuvata, miten ja millä perusteella avustus käytetään vähävaraisten perheiden lasten hyväksi ja kuinka monen lapsen ja nuoren harrastusta avustuksella tuettaisiin, eli arvio lukumäärästä. Ja hankkeen kustannusarviossa tulee osoittaa, mikä osuus kohdennetaan tähän tukemiseen, eli euromäärät. Avustusta voi käyttää myös välinehankintoihin niin, että välineet hankitaan seuran omaisuudeksi ja ne lainataan perheiden lapsille ja nuorille käyttöön. Sitten, jos kehittämishanke sisältää palkkauksen, muutamia huomioita.
Seuratuella voi palkata päätoimisen tai osa-aikaisen työntekijän, mutta on huomioitava, että palkkaushanke ja palkkaaminen vaatii pitkäjänteistä työtä, eli huolellista suunnittelua, riittävää talouspohjaa, ei vain tänä vuonna, vaan tulevina vuosinakin, johdon sitoutumista työnantajan rooliin ja toimintaympäristön analyysiä, erityisesti siitä, kyetäänkö palkkaamaan ja saadaanko omaan seuraan osa-aikainen tai päätoiminen työntekijä. Seuratuella ei tueta määräaikaisia työsuhteita, vaan seuratuki on avustus toistaiseksi työsuhteeseen eli pysyvään työsuhteeseen. Kun palkataan, hankesuunnitelmassa tulee olla seuraavat asiat selkeästi. Eli palkattavan toimenkuva ja työtehtävät ja lisäksi mitä osaamista vaaditaan. Hakemuksessa tulee ilmoittaa, kuka on työntekijän esimies tai esihenkilö. Ja erityisesti vakiinnuttamissuunnitelmassa tulee esittää, että miten talouspohja riittää myös avustuskauden jälkeen jatkaa sitä palkkausta seuran omalla rahoituksella. Sitten tämmöisiä yleisiä yksityiskohtia seuratuesta vuodelle 2024. Pienin suositeltava hakusumma on 2 500 €, mutta myös voidaan myöntää alle tuon, jos pienet seurat hakee pienempää valtionavustusta. Mutta suurin myöntö on joka tapauksessa 25 000 €, eli näin ollen suurin haettava summa voi olla 25 000 €. Ja avustus on vain osa hankkeen kokonaisrahoitusta, eli avustus ei voi kattaa kaikkia kuluja. Omarahoitusta tulee olla ja sen tulee olla vähintään 25% kustannuksista. Hankkeen kustannusarvio on tärkeä. Hakulomakkeessa tulee eritellä kaikki tulot ja kaikki menot omille tulo- ja menoriveilleen. Muutos aikaisempaan on se, että tukea myönnetään nyt vain yksivuotisiin hankkeisiin. Ja yksivuotinen hanke tarkoittaa siis 12 kuukautta, eli hankekausi on aina 12 kuukautta, ja sen voi seura itse siinä hakulomakkeella määrittää, mistä kuukaudesta se alkaa ja mihin se siellä seuraavana vuonna päättyy. Huomioitavaksi, että jos seura on tämän 23 vuoden avustuksen yhteydessä saanut 2-vuotisen hankkeen ensimmäisen rahoituksen, niin tällainen hakija hakee nyt toisen vuoden avustuksen ja ilmoittaa hakemuksessa, että kyseessä on jatkokausi. Se valitaan sieltä lomakkeelta. Edelleen usean seuran yhteishankkeet on mahdollisia ja suositeltavia, mutta tällöin aina yksi seura toimii hakijana, eli on juridisesti sitten se vastuu seura hankkeessa. Sitten vähän tarkemmin, miten tukea haetaan. Ja tosiaan hakuohjeet on julkaistu tänään ministeriön sivuilla. Tuossa on myös linkki niille sivuille. Hakuaika on marraskuu. Huomioiden niin, että haku päättyy marraskuun viimeisenä päivänä kello 16.15, eli niin sanotusti virka-aikana.
Ja hakijan on huolehdittava, että hakemus on jätetty määräaikaan mennessä. Noissa ministeriön sivuilla julkaistussa hakuohjeessa on linkki sähköiseen palveluun. Tämä sähköinen palvelu on ulkoinen. Ministeriön sivulta sitä palvelua ei löydy, vaan haku tehdään sähköisenä Suomi-Sportin tukihakupalvelussa. Ja jotta voi hakemuksen tehdä, niin hakijan eli seuran tulee kirjautua Suomi-Sportin käyttäjäksi. Ja tämän kirjautumisen voi tehdä jo ennakkoon valmiiksi tukihaku.suomisport.fi-sivulta, ja tuossa on suora linkki siihen, ja sieltä löytyy ohjeet kirjautumiselle. Hakuohjeet, kuten aikaisemmin alussa jo sanoin, tulee lukea tarkasti, ja niitä kannattaa seurata myös samalla, kun sitä hakemusta tekee Suomi-Sport-palvelussa. Mutta tämän lisäksi hakulomakkeessa on ohjeistusta hakemuksen täyttämiseksi, mutta kannattaa olla tarkka ja lukea hakuohjeita, koska osa ohjeistuksesta on erityisesti hakuohjeessa. Sitten yksi huomioitava asia hakemuksen jättämisessä hakemuksen loppuvaiheessa. Kyseessä on hakijan tunnistautuminen. Ja olkaa tässä huolellisia. Vuosittain on tullut tämän osalta väärin hakemuksen jättämisiä. Eli tunnistautujan tulee olla se henkilö seurasta, jolla on nimenkirjoitusoikeus. Tämäkin on ohjeistettu siellä hakulomakkeissa, mutta ehkä kiireessä tehtynä niitä virheitä voi tulla. Hakijan tunnistautuminen on hoidettavissa 3 eri tavalla. Ja yksinkertaisin tapa on tietysti se, eli vaihtoehto A, että hakemuksen tekijä on myös seuran nimenkirjoitusoikeudellinen henkilö, jolloin tämä sama hakemuksen tekijä ennen hakemuksen lähettämisvaihetta tunnistautuu ja sitten lähettää hakemuksen. Tälle tunnistautumiselle on ohje siellä tukihakupalvelussa. Eli se tapahtuu esimerkiksi mobiilipankin pankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Vaihtoehto B. Jos hakemuksen tekijä ei ole itse nimenkirjoitusoikeudellinen, niin tämän hakemuksen voi lähettää niin, että se hakemuksen tekijä ja nimenkirjoitusoikeudellinen henkilö on läsnä samassa tilassa sen tietokoneen ääressä, ja lähettämisvaiheessa sitten hoidetaan tämä tunnistautumisosuus. Tällöin tämän tunnistautumisesta vastaavan henkilön ei tarvitse olla kirjautunut tämän järjestelmän eli tukihakupalvelun käyttäjäksi. Tunnistautumisen jälkeen, kun nimenkirjoitusoikeudellinen henkilö on tunnistautunut, niin sitten hakemuksen tekijä voi painaa sitä lähetä hakemus-nappia. No sitten on myös vaihtoehto C. Jos hakemuksen tekijä ei ole nimenkirjoitusoikeudellinen, niin seura voi lisätä myös tämän nimenkirjoitusoikeudellisen Suomi-Sporttiin käyttäjäksi. Seura voi lisätä näitä tukihakupalvelun käyttäjiä itsenäisesti, eli pääkäyttäjällä, seuran pääkäyttäjällä on tällainen rooli. Eli tässä tapauksessa, kun se hakemus on valmis lähetettäväksi, eli se on tallennettu sinne järjestelmään ensin luonnoksena, niin nimenkirjoitusoikeudellinen voi kirjautua itse sinne Suomi-Sporttiin, tehdä sen tunnistautumisen ja myös itse lähettää hakemuksen. Nämä kannattaa jälkikäteen nämä vaihtoehdot sitten vielä
tarkistaa ja tehdä itselleen selväksi. Sitten toinen huomio sieltä hakemusympäristöstä koskee hakemussivua numero 3, jossa on yhteensä 10 hankkeen teemaa. Tässä dialla on nyt esimerkkinä hankkeen teemoja 6. Ja tämä huomiona sen vuoksi, että valitse sieltä teemoista oikeasti vain ne, jotka toteutuvat tässä kehittämishankkeessa. Ei siis niin, että jotka toteutuvat seuran toiminnassa yleisesti, vaan valitaan ne teemat, jotka toteutuvat hankkeessa. Ja valinta tapahtuu painamalla kyllä tai ei -nappulaa siellä hakulomakkeella. Muutamia kokemuksesta opittuja huomioita vielä. Osa ehkä kertauksenomaisena. Eli tosiaan hakuohjeet julkaistaan ministeriön verkkosivuilla ja ne kannattaa lukea huolellisesti. Ja sen lisäksi sitten siellä tukihakupalvelussa on hakulomakkeen mukana ohjeistusta, hakemuksen täyttöohjeistusta. Valmistele kehittämishanketta huolellisesti. Varaa aikaa. Aloita heti. Tee hakemus ajoissa, ei viimeisenä hakupäivänä. Hakemusta voi tehdä hakuajan puitteissa niin sanottuna luonnoksena, eli tallentaa sitä hakemusta sinne luonnoksena ja sitten lähettää se valmiina lähempänä haun päättymispäivää. Hakuaika on 1 kuukausi, eli sitä hakemusta on tosiaan mahdollista luonnoksena tallennella ja muokata tukihakupalvelussa aika pitkän aikaa. Hakemukseen ei tule mitään muita liitteitä kuin yhdistysrekisteriote, josta tosiaan ilmenee nämä hakijan viralliset nimenkirjoittajat, ja tämän avulla me tarkistetaan, että yhdistysrekisteriotteen mukainen nimenkirjoittaja on tunnistautunut hakemusta lähetettäessä. Sitten tarkemmin siitä hakemuksen sisällöstä. Pitkä teksti ei välttämättä takaa, että hakemus on hyvä, vaan olennaista on kuvata kehittämisen tavoitteet, se, miten niihin päästään, eli toimenpiteet, ja yksinkertaiset seurantamittarit, eli se, että miten arvioidaan tavoitteiden saavuttamista. Eli tavoitteet, toimenpiteet ja seurantamittarit. Ja tärkeää on myös miettiä, miten toiminta vakiintuu tai vakiinnutetaan seuran omaksi toiminnaksi, kun avustuskausi päättyy. Vakiinnuttamisen kuvaamiseksi ei riitä lause, että pyritään vakiinnuttamaan, vaan vakiinnuttaminen tulee myös kuvata toimenpitein. Ja palkkaushankkeissa taloudellisesti kuvata, miten taloudellisesti seura selviää avustuskauden jälkeen. Käyttäkää hyväksi seurakehittäjien tarjoama sparrausapu. Seurakehittäjiä löytyy lajiliitoista, liikunnan aluejärjestöistä ja muista liikuntaa edistävistä järjestöistä. Sitten vielä pari kohtaa yleisiä huomioita. Seuratuki on valtionavustus, julkista rahaa, jolloin se vaatii hiukan hallinnollista työtä. Siihen on hyvä siis varautua. Ja seuratuen käytöstä tulee tehdä aina selvitys. Tämän selvityksen tekeminen ohjeistetaan seuran saamassa päätöskirjeessä.
Ja kyseessä on harkinnanvarainen erityisavustus eli hankeavustus. Ja hankerahoituksella tulee aina saada aikaan tuloksia ja vaikuttavuutta, ja nämä tulee myös raportoida, eli tehdä selvityksessä näkyväksi. Ja se on helppoa silloin, kun hakemuksessa on tavoitteet, toimenpiteet ja ne mittarit, jolloin sitten raportoinnissa selvityksessä kuvataan, päästiinkö tavoitteisiin. Jos mittarina on saada 5 uutta ohjaajaa tai 10 uutta ryhmää, niin onko niihin tavoitteisiin päästy? Tässä yksinkertainen malli. Seuratuessa halutaan ohjata valtionavustus mahdollisimman lähelle sitä lasten ja nuorten liikuttamista, eli sellaisiin kustannuksiin, joilla aidosti järjestetään sitä liikuntaa, ja vähemmän sinne seuran hallintoon. Eli tätä arvioidaan käsittelyssä. Ja poikkeuksena tietysti hallinnolliset palkkaukset, kuten esimerkiksi toiminnanjohtajan palkkaushankkeet. Huomiona aiemmin avustusta saaneille, että samaa toimintamallia tai hanketta ei avusteta enää uudelleen, pois lukien, jos on koronan aikana ikään kuin epäonnistunut hanke koronan syistä, niin voi hakea myös uudestaan samaan toimintamalliin. Ja useita aiempia avustuksia saaneiden tulee varautua siihen, ettei uutta avustusta välttämättä tule, vaikka hanke olisi kuinka erinomainen, koska aiemmat myönnöt tässä suuressa hakumäärältään suuressa valtionavustusmuodossa niin myös vaikuttaa silloin, kun me kokonaisharkinnassa katsotaan niitä myöntöjen suuntautumisia. Ja yleisiä huomioita osa 2, eli hanke voi myös epäonnistua eikä tavoitteisiin päästä lainkaan tai niihin päästään vain osittain. Näitä tapahtuu ihan vuosittain, eikä sitä tarvitse tietenkään pelätä, kaikkia asioita ei voi ennakoida, mutta mitä realistisempia tavoitteita asettaa, niin sen paremmin tietysti hanke menestyy sitten siellä toteutusvaiheessakin. Eli pohdi aina kehittämisen suunnittelussa seuran toimintaympäristöä. Toimintaympäristöönhän lukeutuu kilpailevat lajit, muut seurat, muu lapsille tarjolla oleva vapaa-ajan aktiviteetti ja niin edelleen. Totta kai myös ikäluokkien määrä, syntyvyys, väestökehitysasiat. Ja lähtökohtana tulee olla, että valtion avustukselle on tarve. Tarkoittaa myös sitä, että kun ne menot ja tulot kirjataan sinne kustannusarvioon, niin jos selkeästi kehittämiselle on syntymässä alijäämää, niin silloin sille valtionavustukselle on tarve. Osallistumismaksut, uusien ryhmien tai liikkujien osallistumismaksut pitää aina muistaa laskea sinne tulopuolelle. Ja ainahan kehittäminen ei välttämättä vaadi ulkopuolista rahaa. Kehittämistä toki tehdään paljon myös ilman valtion avustusta. No sitten vähän vielä muistutusta ennakoiden, jos seura tai kun seura saa myönteisen päätöksen, niin seuratuessa meillä on valitettavasti sellainen kaksivaiheinen malli, että päätöskirje postitetaan kirjepostina seuran viralliseen osoitteeseen. Ja tällöin seuran tulee sisäisesti tietysti huolehtia siitä, että se päätöskirje
leviää siellä seuran sisällä vastuuhenkilöille ja seuran taloudenhoitajalle, kirjanpitäjälle, koska päätöskirjeessä on tärkeitä ohjeita avustuksen käytölle. Eli se kannattaa myös lukea tarkasti. Siellä on päätöksessä todettu, että hankkeelle tulee muodostaa kirjanpitoon oma kustannuspaikka. Se auttaa myös seuraa tämän hankkeen aikaisessa seurannassa. Hankkeelle tulee muodostaa ohjausryhmä, joka tulee myös siinä hakulomakkeella ilmoittaa. Se voi olla seuran johtokunta tai hallitus, eli erillistä ohjausryhmää ei tarvitse nimetä, mutta usean seuran kyseessä ollessa, usean seuran yhteishankkeessa ohjausryhmässä tulee olla kaikkien seurojen edustus. Ja kannattaa tosiaan myös heti alkuun miettiä, että miten sitä hankkeen raportointitietoa kerää tai kokoaa hankkeen edetessä, jolloin se selvityksen tekeminen on sitten helpompaa. Ja päätöskirjeessä on avustuksen käyttöehtoja ja ohjeita ja myös se, mihin mennessä se selvitys avustuksesta tulee tehdä. Seurassa saattaa olla epäselvää, että kenen se raportointi kuuluu hankkeesta tehdä. Ja jos seurassa toimihenkilöt tai työntekijät vaihtuu, niin seura ei tästä vastuusta silti välty. Eli aina pitää sopia, että kuka sen selvityksen raportoinnin sitten hoitaa, jos ihmiset vaihtuu. Yllättävän usein tapahtuu tätä epätietoisuutta. Ja unohdetaan jopa tehdä niitä selvityksiä. Se hankehakemus, jonka te teette Suomi-Sportin tukihakupalvelussa, se säilyy siellä sähköisessä tietokannassa, eli sieltä sitä voi tarvittaessa myös sitten tulostaa itselleen, ja sieltä se löytyy myös silloin, jos toimihenkilöt, ihmiset seurassa vaihtuu. Mutta tosiaan päätöskirjettä ei löydy sähköisestä tietokannasta, vaan se postitetaan teille paperisena. Tähän toki on tulossa muutoksia, kunhan koko valtion hallinnon tasolla uusi valtionavustusjärjestelmä otetaan käyttöön. Ja kaikesta ohjeistuksesta huolimatta meidän kaikkien yhteinen tärkein tavoite on varmasti se, että lisäämme lasten ja nuorten iloista liikkumista turvallisessa ympäristössä. Kiitos.